alkoi se Nyt se on kuvaavaa. Okay. Eli moi! Mr. Milofin on täällä näin ja me ollaan nyt Skywarsissa ja missä? Kit PvP täällä näin ja... Oota hetki, mä laitan tää... Missä se oli täällä? Se oli näppäimissä. Voit pelaa Skywarsia. Missä näppäimet on? Tuolla. Pelaa käänteisellä hiirellä. Nyt missä Milo Finland pelaa minun tietokoneellani. Juu, ja... Sä oot Kit PvPissä, mutta haluatko sä Skywarsia? Ei kun mä haluan vaan löytää sinne... Niin se on tuolla, katso taaksesi. Se on siellä. Ai se Kit PvP. Joo, mä voin laittaa sut johonkin muuhun. Ei kun mä haluaisin mennä nyt sinne. Niin mut sinne ei pääse. Laitetaan sut Skywarsiin. Juu. Skywarsiin. Skywars! Juu. Eli tuonne vaan. Ja sit... Juu ja... Juu, ei saada. 200. Jaa, mä tiedän, että tää on semmonen yksi. Mutta tässä nyt lagaa niin vähän, että jos teillä on lagaava kone, te pystytte haksaamaan tälle, että... Et niinku hajotatte, sit te pääsette puuhun, sit vaikka kävelette tonne avaruuteen. Niin, tehdä silleen. takas. Niin, mutta te pääsette kuitenkin takaisin. Mut mun kävi silleen, että siinä ihan samassa vaiheessa peli alkoi ja sitten mä kuolin. Niin. Jee! Nyt se alkaa. Ja mun Minecraft-tyyppinä, tai mun kaverin tyyppinä on nyt Michael Jackson. Pääsistä, mun lempibiisi. No niin, pari sekkaa. No niin, nyt tässä lähtee chestille. Oi, mitä kaikkea ihmeen luutiakaan sieltä löytyy. Entä sitten toinen? Toinen chesti, toivottavasti saat timanttimilta. Timumiakka. Niin. Ensimmäisen videon nimi on Timumiakka, haha. Hei, mutta rautamiakka. Parempi kuin ei mitään. Hajaa! No niin. Kannat. Laitetaan armorit päälle. No niin, vielä housut niin. Saamme tehtyä. Fullit! Kyllä vain. Puhut asiaa. Ainahan minä puhun. XD. Ja minä... Sit sä hakkaat niitä, niin sit sä saat niitä lankaa, sit sä voit tehdä buvin, kun sä saat kittejä vaan. Niin, ja sitten kun minulla on oikein näitä nuoliakin. Pakko. Ja... Niin, tuossa on nyt. Varo, että siitä ei tule yli 15 minua. No, sä saat katsoa ajasta. Sitten. Sinä voisit katsoa tuota bändikämiä. Herra suvaitseekin olla siinä ihan reunalla. Mitä? Juu, jaisti. Se on hyvä väistö. Hei hei! Oikein hyvä osuma. Minä laitankin tämän hieman. Heti ensimmäisessä videossa. Heti ensimmäisessä videossa voitimme. Ei ihan. Jes, sä oot maailman ja sinä sieltä kuule. Tää sinä. Tere! Sä oot joku headshot aina. Sit Mika löytää sut. Noniin. Ja paras. Sitten. Sinä herra siellä. Herra Chikuchaki. Kyllä vai. Erityisesti. Ampua sinua. Hieman. Vitsi kuin nolo. Tippu oikein itse sieltä, vitsi kuin. Ai että oli nobo. Ei vaan noobi. No noobi sitten. Sano niitä vaan noboksi, se on hauskaa. Kuulostaa hauskaa. Ja pitäisikö mun tehdä timanttimiekka? Joo. Vaan. Sä perin airomiakin. Ja vaan joku saa just timanttimiekan. Jes! Sä hakkaat sitä airomiakan. Sille ei muuta. No otetaan nyt ehkä vähän puuta.
Sä oot ihan OP. Olen OP. Mä oon voittanut. Timantteja! Et hakkaa niitä raitakirveellä. Hakkaanpas, ne ovat hauskoja. Timantteja! Oikein isoja timantteja. Mitä jos tästä videosta tuleekin vahingossa jotain 24, niin saa. Sitten sitä ei voi ladata YouTubeen. Katot sieltä Bandicamista. Nee. Kato. Klikkaas tuosta Bandicam. 5 minuuttia, vielä 10 minuuttia, aika hyvin. Aika hyvin. Kyllä. Juu. Mut pisin video ei ole. Muun muassa Larsvatsuuri on vain suoraan sen. Hyvä. Triiksottailija vaan silleen, oi. Mitä jos olisi intro? I Enderpearl. No sitten mä olisin jo lähtenyt tonne hakemaan kaikki lootit sieltä. Evon, olisin mennyt enchanttoon. Hei kato! Anton kato! Meidän Bovikin jää ihan... Kattokaa! Meidän Bovi jää jälkeen, se ei pysy meidän kädessä. Se tekee silleen. Se jää sitä. No niin, älä pelleile vaan. Aio voittaa Skywars. Niin. Mistä sä tulit? Mitä vittua? Ei! Saake! Ei vitsi mikä yllätys! Yllätys. Minulla on käsi. Se vaan silleen, etkö sinä huomaa minua sit silleen, ei mitä vittua. Olisit lyönyt sitä päähän kädellä. Haksataan. Mitä? Jos sä haksasit. No niin, mä haksasin äsken, niin kuin te huomaatte. 2 sekuntia, 1 sekunti. Ja mennään! Hasbegun. Oi, Enderpearli oikee sieltä. Sit sä, älä heitä sitä sen chestin luo, vaan sinne se sentterille. Ei kun siis Linnaa. tuosta ja sitten armori päälle. Hienot arvorit onkin. Maaginen. Mä oon kuuluisuus. Niin, sä oot maan kuuluisuus. Oi, Teit juuri Duutselta löytyykään. suositun YouTuberin kanssa teit videon. YouTube-kaverin kanssa tein videon ihmeellistä. Vaihdetaan uudet bootsit. Jee. Ruoka. Tuohon. Empty. No, Ja tuohon noin. Sitten hakataan puuta. Otetaan puut mukaan. Tuossa olisi timantteja. Mutta ei. Eli halua niitä vielä. Emme ota niitä edes. Timantit ovat vain turhaa roskaa. Noin. Ja pitäisikö, onks meillä ei ole arroveita, joten turhaan me edes tekisimme bovin. Ja jos meillä olisi arvoita, tekisimme bovin, joten... Onnea matkaan, Milo. Sinä... Heitä tohon Enderpearli. Juu, muuta. Ei siihen, vaan tonne. Eikö mä heitän tohon? Et ole hölmö. Vaan heitä sinne sit tohon. Ei, mä haluan heittää tohon. No, siitä ei ole mitään järkeä, koska sit sä et pääse tonne, missä on niitä tyyppejä, et sä voit voittaa. No nyt on siellä. No pieni fall damage ei haittaa meitä. Se ei estä meitä voittamasta tätä. Jos me hävitään sit se ei estä meitä häviämistä. Kyllä vain. Oi mitä sinä täällä teet kuule? Minä tappasin sinut. Oi! Ei, apua! Älkää selustani! Älkää tappako! Vittu. Älkää kuolet. Joo, haluaisitko sä lopettaa vaikka? Itse Susta tulee maailman kuuluisuus, jos sä lopetat. Katsotaas kuinka kauan video on mennyt. No lopetetaan jonkun 3 minuutin päästä. Klikkaa tosta, jos haluat lopettaa. Ei, en minä ihan vielä. Otetaan vielä pikkuhetki. Otetaan vielä yksi Skywars-erä. No et sä voi, koska siis siinä kestää jotain 500 minuuttia. 500 minuuttia, jee! Sitten, Mä luulen, että sä hakkaat sun pään yläpuolelta sitä lasta ja... Tää maailma on väärinpäin. No niin, 10 sekuntia, että peli alkaa. Matsi alkaa.
Jännitys tiivistyy! Jännitys tiivistyy. Ja mitä tapahtuu? Pääsimme pois laukusta! Loukku. Oli tyhmä. Mitäs kaikkia täältä löytyykään? Rautakirros. Käytä sitä aseena. Synyt. No niin, mitä? Jos löydämme timanttimiakan, kyllä me sitä nyt käytetään. Oi! Duutsen sieltä löytyy. No niin, Enderpearli. Oi. Hyvä. Hyvä sitten. Armoi päälle. Pihvittämään tämän nuolien tilalle. Kyllä. Ja itse asiassa nyt me teemme bovin, koska meillä on niin paljon arroveitakin. Joten... Laitan langat maahan. Ja hakkaan ne miekalla. Noin sitten. Onneksi meillä on miakka. Muuten olisimme liirissä. Kestää siihen kauan. Noin. Sitten. Tämä matsi kyllä menee aika hyvin. Koska nyt meillä on jopa bovi. Kun meillä on bovi, niin kukaan ei voi voittaa meitä. Tossa on strongit. Itse asiassa ne strongit. Muista katsoa. Kukaan ei voi Ei voittaa. oo strongen nosta ringejä. Muista katsoa paljonko video on kulunut nyt. Juu, mä katon kohta. Oho, herra suvaitsee tehdä sillä, mutta ei, minä tulen väliin. Näitkö sä niin se Kato nyt. asetti puublogin? Juu. Hei, täällä yksi tyyppi yrittää tehdä siltaa. Alo vähän ylemmäs. No. Ei ihan. Ihan kakka. Ihan pykäli. Minä se oikein tyyppi. Ja nekin, mistä se luulee olevansa hyvässä tallessa. Nyt kato paljonko video on kulunut. Se on tärkeitä, jos haluat kuulla. Juu. Katso paljonko videota on kulunut. Muuten et suvaitse sinua. Double jump. Mä osaan tiedätkö tuplahypätä. Ai. Mutta... ampua ikään nahoja. Ensimmäistä. Ei, Faltamake. Sehän sun heltitin genereittautuu. Kato, se on nälkää. Niin ne muuten genereittautuu. No äsken mulla ei ollut lankaa. Ja voihan paska. Ai, kaikille. Shifti pohjaan. Ammut tota! Tyyppi, herra. Ei, älä ammo minua! Olen vain rauhanmies. Enkä ole tehnyt kenellekään mitään pahaa. Sä oot tappanut pari tyyppiä. Hei, katso nyt vähän sen tuntoon. No, Se on tärkeätä. hyvä on sitten. Hyvä on. Katsotaan. No, minut kuoltiinkin. No, 13 minuuttia.